vähän erilaisempi paikka aloitella video, eli tällä hetkellä mä oon täällä mökillä isossa konekatoksessa, eli tuolla pannuhuoneella, eli se talli, mikä täällä on, niin siinä on tällä hetkellä vähän pieni remontti käynnissä, niin tota, tulin tähän katokseen nyt tekemään pientä remonttia tähän kromiin. Täällä on itse asiassa Mangikin, siihen tuli moottori laitettu paikalle ja vähän kaiken näköistä, mutta se on vielä kesken, mutta tosiaan siis kromi on työn alla. Japanista tuli tosiaan tähän kromiin paketti, eli tässä on tämmöiset kitakon kytkijoust, näistä pitäisi nyt puolet laittaa tonne, että saisi semmoisen 30 prosentin jäykkyyden kromin kytkimeen, koska se on alkanut pikkuhiljaa vähän luistamaan, niin kokeile nyt, että asian korjattua näillä. Eli täytyisi täältä vaan napsia toi toinen jalkatappirunko tosta irti ja vähän jarruja noita noita vähän ehkä sivuun siitä ja sen jälkeen pitäisi ottaa tästä tämä koppa auki. Mä yritän semmoista haastettaa, että ei nota öljyä ollenkaan irti koneesta. Eli käsittääkseni tämän pystyy tuota tekemään sillä että kääntää vaan mopon kyljeltä, niin sieltä ei pitäisi juurikaan öljyä tulla pihalle. Mä kokeilen nyt sitä taktiikkaa. Ja mopo on aika lailla siitepölyn peitossa, koska nyt on aika paha siitepölykausi tällä hetkellä käynnissä, mutta täytyy tää jossain vaiheessa pesasta. Nyt kävi kyllä aikamoinen mäihä, eli olin oikeassa, ei tarvi valuttaa moottorista öljyä pois, kun kaataa tällä mopo vaan nätisti kyljelleen, eli sivukoppo on siitä nyt irti, ja täytyy sieltä seuraavaksi vaan napata täältä nämä kolme tota, 10 kanalla olevaa pulttia irti, ja oho, täällä pyörii tämä tota, laakeri. Täytyy nyt samalla tarkistaa, että missä kunnossa tämä muuten on tältä puolelta. Täytyisi myös ottaa varmaan nää tästä irti, koska täällä on jonkinlainen semmonen joku, joku semmonen levitysjärjestelmä tai suoritin tai joku, niin kannattaa se putsata, ja samoin sitten toi suoritin tuolta. Täytyy nyt tarkastaa, että miltä ne näyttää. Se tässä tässähän mulla onkin sopivasti pihdit. Pihdit tähän hommaan. No joo, ei oo paha suorati, ei oo... No okei, siinä on vähän jotain, mutta on no, no, yllättävän hyvä ja... Hää näin ei tehdä näitä hommia, voi morjes. Nyt on siellä kolme kappaletta noita uusia, jäykempiä jousia paikallaan, eli joka toinen on aina sitten se uusia, joka toinen on vanha. Muistaakseni noin vanhatkin on 10 prosenttia jousia, ja nyt tässä on kolme kappaletta näitä kolmekymppisiä. Mä luulen, että sen pitäisi nyt, nyt toimia ihan hyvin, ja tässä on tosiaan tämä, mikä tämä nyt on spindle, eli ilmeisesti se pyörittää vähän öljyä tai jotain se, jotain se tekee nimensä mukaisesti, eli tuolla on todella paljon ollut moskaa, mutta mä nyt on suurimmat osat sieltä saanut jo putsattua, täytyy sitten vähän jatkaa, ja Kutsasin myös tuon filterin ja laitoin sen tuonne paikalle. Ja, seuraavaksi pitäisi toivaan iskee takaisin tänne kytkimen päälle ja kiristää tasaisesti ne. Mä oon tällaista pulttikonetta käyttänyt siellä avuksi, no ei tää nyt suoraan pulttikone on, mutta tuonne mutterin vääni. Niin täytyy kiristää, vaan olla varovainen, ettei pistä mitään hajalle, mutta täytyy niin sen verran olla, että ne ei sieltä sitten itsestään irtoa. Kokeillaan nyt, että miten tää pyörä enää toimii, lähteekö käyntiin. Ei mitään ongelmaa ja kytkinkin tuntuisi toimiva. Joo. Niin kuulitte varmaan äsken, se vähän venäsi tumpata, eli tuossa on vähän moottoriohjauksessa häikkää. Ja pitäisi tilata tuota Taimaasta uutta ekua siihen, mutta maailmantilanteesta johtuen siinä on vähän ollut viivästystä, mutta tota, kai se sieltä jossain välissä sitten tuloopi. opi. Kromilla olisi tarkoitus lähteä jokin päivä tässä tunttailemaan, eli sen takia täytyy laittaa nyt kytkin kondeksi, eli palatkaamme ehkä toivottavasti sellaisen videon merkeissä tässä joku päivä asiaa. Kiitti ja kuitti.